Tervetuloa opiskelemaan Suomen historiaa selkokielellä. Tällä kerralla tutustumme hieman Suomen esihistoriaan, esihistorialliseen aikaan. Tämä sana esihistoria sisältää kaksi osaa. On tämä esi, joka oikeastaan tässä tarkoittaa ennen. Eli ennen historiaa. Esihistorian aikaa ennen historiaa. No, milloin se historia sitten oikeasti alkaa? Me ollaan historian tutkimuksessa sijoitettu historian alku kirjoitustaidon alkuun. Tai siihen, kun alkaa tulla kirjallisia lähteitä, eli tekstejä. Aika ennen kirjoitustaitoa, aika ennen tekstejä on esihistoriaa, historiaa edeltävää aikaa. Ja sen jälkeinen aika on historiaa. Eri maissa ja eri alueilla tämä esihistorian muuttuminen historiaksi tapahtuu eri vaiheissa. Sumerilaiset siellä nykyisen Irakin eteläosassa kehittivät ensimmäisenä kirjoitustaidon. Ja siitä on noin 5000 vuotta. Mutta ensimmäiset Suomea koskevat tekstit ovat vasta vuoden 1000 jälkeen. Joten Suomessa esihistoria kestää paljon pitempään kuin esimerkiksi Kaksoisvirtainmaassa Irakissa, Irakin alueella. Ja tällä tunnilla me puhumme tästä ajasta, jolloin ei ollut tekstejä. Meidän täytyy yrittää ymmärtää tätä aikaa ja sen ihmisten elämää kaikesta muusta, esineistä, jäljistä, joita he ovat jättäneet jälkeensä. Esihistoria on todella pitkä ajanjakso tällä kurssilla. Se on tuhansia vuosia pitkä ajanjakso. Tuhansia vuosia, itse asiassa reilusti yli 10 000 vuotta pitkä ajanjakso. Ja tänä aikana tapahtuu muutoksia ihmisten tavassa elää tällä alueella, nykyisen Suomen alueella. Ja tällä tunnilla puhutaan näistä muutoksista. Tämän kurssin nimi on Suomen historian käännekohdat, eli muutokset. Eli sellaiset suuret asiat, joita tänä aikana on tapahtunut, jotka muuttivat ihmisten elämää. Täytyy muistaa, että esihistorian aikana nämä muutokset ovat voineet olla hyvin hitaita. Ne ovat voineet kestää satoja vuosia, jopa tuhansia vuosia. Eli ne eivät ole tapahtuneet kovin nopeasti. Esihistoria alkaa ehkä vuodesta 10 000 ennen ajanlaskun alkua. Tämä EAA ennen ajanlaskun alkua, sehän tarkoittaa ennen vuotta 0. Ennen vuotta 0. Ja esihistoria päättyy, tämäkin on vähän sopimuskysymys historiassa, mutta voimme sanoa, että se päättyy 1150 jälkeen ajanlaskun alun. Se lyhennetään JAA. Tätä JAAta ei tietenkään yleensä kirjoiteta, paitsi silloin kun täytyy selventää, että kyse on ajasta jälkeen
vuoden 0. Näitä kaikkia tekstejä ei tarvitse yrittää lukea, ne on pienellä tässä, mutta muutamalla kuvalla havainnollistan sitä, että tänä aikana tapahtuu suuria muutoksia esihistoriallisen ajan ihmisten elämässä. Oikeastaan ensimmäiset muutokset tulevat sitä myöten, että Pohjolassa, Pohjois-Euroopassa vallinnut jääkausi sulaa, jääkausi päättyy ja tämä jää sulaa ja Suomen alueelle muutetaan. Suomen alueelle siirtyy ihmisiä asumaan, ensimmäiset asukkaat ehkä vuoden 9000 jälkeen. Semmoinenkin asia kuin kyky tehdä saviastioita, eli savesta, hienosta hiekasta polttamalla astioita, niin se tulee tänä aikana 5300 ennen ajanlaskun alkua leviää Suomeen. Yksi hyvin suuri muutos tapahtuu ihmisten tavassa saada ruokansa, nimittäin maatalouden leviäminen Suomeen, maanviljelyksen alkaminen ja kotieläinten pitäminen. Siitä on eri arvioita, milloin se tapahtui, mutta usein käytetään vuotta 2000 ennen ajanlaskun alkua. Silloin sen ainakin voi katsoa, että se on yleistynyt Etelä-Suomessa. Ja edelleen yksi suuri muutos on siinä, kun metallit tulevat käyttöön. Metallit, eli ensiksi kupari ja pronssi ja myöhemmin rauta tulevat käyttöön. Sitä ennen kovimmat materiaalit, joista sai teräviä ja kovia esineitä, olivat kivet, kovat teräväreunaiset kivet ja ehkä eläinten luut. Mutta nyt metallien tultua tulee mahdolliseksi tehdä kovia esineitä, jotka kestävät pitkään. Metalleista tehtiin myös koruja ja tällaisia esineitä, joiden tarkoitus oli näyttää hyvältä ja kertoa, että niiden kantaja on rikas tai arvokas henkilö. Muinaissuomalaisilla ja muinaisilla saamelaisilla, karjalaisilla, kaikilla heimoilla, jotka asuttivat tätä aluetta ja oikeastaan koko sillä väestöllä ennen noin vuotta 1000 ja sen jälkeisinä vuosisatoina, heillä oli oma uskontonsa, luonnon uskonto, mutta aivan tämän ajan lopulla kristinusko tulee Suomeen. Eli uusi uskonto leviää Suomeen ja lopulta muuttaa suomalaisten ja täällä asuvien ihmisten, saamelaisten ja muiden elämää hyvin paljon. On mielenkiintoista ehkä katsoa, mitä samaan aikaan tapahtui muualla maailmassa. Silloin kun ensimmäiset asukkaat tulivat Suomeen ja jäivät tänne asumaan, suurin piirtein niihin aikoihin ensimmäiset kaupungit syntyivät Euroopassa. Ensimmäiset kaupungit eli suuret asuinalueet, asuinpaikat, joissa oli paljon ihmisiä. Suomessa ei ollut kaupunkeja, ei pitkään aikaan, mutta Lähi-idässä tässä kuvassa Jerikon kaupunki Turkin alueella, sinne syntyi ensimmäisiä suuria asutuskeskuksia. Sumerilaiset
kehittivät ensimmäisenä kirjoitustaidon. Tässä esimerkkinä tämä taulu. Suurin piirtein 5000 vuotta sitten. Käytän hyvin summittaisia, suurpiirteisiä vuosilukuja tällä kurssilla. Kaikki tunnistaa varmaan Egyptin pyramideista tämän Keopsin pyramidin, hienoimman, suurimman pyramidin, joka suunnilleen 2500 ennen ajanlaskun alkua rakennettiin. Eli voisi sanoa, että samoihin aikoihin Suomeen tulee maanviljelys ja maatalous todella muuttamaan ihmisten arkea. Ja nämä suuret uskonnot, kristinusko, meidän ajanlaskummehan alkaa siitä, jolloin uskotaan Jeesuksen syntyneen vuonna 0. Kristinusko syntyy sitten sen jälkeen ja jälkeisinä vuosisatoina. Ja islamin profeetta Muhammed vaikuttaa 600-luvulla Arabian niemimaalla. Tämä on aikajana. Tämä kertoo tapahtumat järjestyksessä. Ja aikajana on tärkeä historian opiskelijalle. Historian opiskelijan täytyy ymmärtää tapahtumat järjestyksessä ja aikajana helpottaa siinä. Silloin nopeasti näkee, mitä tapahtui milloinkin ja minkälaisia välejä tapahtumien välillä oli. Otan nyt vihkostasi lukemistovihkostasi esille sivu 8. Sieltä tämmöinen aukeama kuin esihistoriallinen aika. Esihistoriallinen aika. Eli minulla tässä esityksessä oli otsikkona Suomen esihistoria. On tämä sama osio, esihistoriallinen aika. Ensimmäinen oppitunti. Ja niin kuin näet, tässä sivun yläreunassa on tämmöinen keltainen teksti, keltaisella taustalla oleva teksti. Siinä on muutamalla lauseella kaikkein tärkeimmät asiat tästä oppitunnista kirjoitettu. Eli kannattaa katsoa tämä teksti huolella läpi, että ymmärrät, mitä siinä kerrotaan. Silloin olet ymmärtänyt tärkeimmät asiat tästä oppitunnista. Kun katsot tätä karttaa Pohjolasta, eli alueesta, jossa nyt sijaitsee Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, Baltian maat, Venäjä, osa Venäjää, niin näet ensinnäkin toisenlaisen kartan kuin minkälainen Pohjola oli 10 000, 12 000 vuotta sitten. Silloin suuret maa-alueet olivat veden alla ja jään alla. Eli maapallo oli kylmempi kuin nyt pitkän ajanjakson. Silloin pohjoisessa Euroopassa satoi lunta, mutta lumi ei sulanut pois kesällä kokonaan, joten kertyi lunta ja jäätä monen tuhannen vuoden aikana, ja Pohjois-Eurooppaan syntyy 2 kilometriä paksu jää. Ja tällä jäällä ei voinut asua pysyvästi. Ihmisiä kävi sillä metsästämässä suuria eläimiä, mutta ei sinne voinut jäädä asumaan. Mutta jää alkoi sulaa noin 12 000 vuotta sitten.
Ja kun jää sulaa hitaasti, sen alta paljastuu maata. Ja tälle maalle muuttaa ihmisiä eri suunnista. Eli tälle maalle, joka paljastuu jään alta, muuttaa ihmisiä Skandinaviasta, nykyisestä Baltiasta, tässä on Skandinavia, Baltiasta, idästä eli sieltä missä nyt on Venäjä, mutta myös täältä pohjoisesta Norjan rannikkoa pitkin pohjoisimpaan Suomeen. Ja tämä muutos tapahtuu tietenkin hyvin hitaasti, kestää satoja tuhansia vuosia. Ihmisiä muuttaa, kun jää sulaa, ja lopulta ihmisiä muuttaa koko nykyisen Suomen alueelle, missä vain maata oli näkyvissä. Ja heitä tulee siis eri suunnista, ei vain yhdestä suunnasta, vaan eri suunnista, monesta eri suunnasta. Ja ihmisiä on tälle alueelle tullut pitkän ajan kuluessa lisää. Joskus pieniä ryhmiä, joskus suurempia ryhmiä. Ja uskotaan, että he ovat aina sulautuneet siihen väestöön, joka on asunut alueella aikaisemmin. Me emme tiedä näiden ensimmäisten tulijoiden kielestä mitään. Suomen kieli, saamen kieli, ne syntyvät paljon myöhemmin tämän esihistoriallisen ajan loppupuolella. Mutta jälkiä nämä ihmiset ovat jättäneet, jo ensimmäisetkin tulijat. Ja esihistoriassa juuri ihmisten jättämät jäljet ja esineet ovat kiinnostavia. Se me tiedetään, että nämä ensimmäiset ihmiset elivät pienissä yhteisöissä. Ja oikeastaan koko esihistoriallisen ajan ihmiset elivät pienissä ryhmissä, ehkä kylissä, ehkä joskus tehden yhteistyötä maakunnan tai sen alueen ihmisten kesken. Normaali elämässä saattoi olla, että se oma perhe ja suku olivat se yhteisö, jossa elettiin arkielämää, mutta jos tuli esimerkiksi sota toisia vastaan, niin silloin saatettiin tehdä yhdessä sotaretkiä suuremman ihmisryhmän kanssa. Tai saatettiin rakentaa linnoja korkeiden mäkien päälle, suuria sotarakennuksia, joihin mentiin turvaan, jos vihollinen lähestyi. Eli esihistorian ajan ihmiset elivät pienissä yhteisöissä, mutta tekivät joskus yhteistyötä suuremman alueen ihmisten kanssa. Mutta mitään yhtä Suomea ei ollut. Tämä on tärkeää. Ei ollut mitään yhtenäistä Suomen valtakuntaa. Ihmiset elivät elämäänsä hyvin pienissä yhteisöissä. Tässä valokuvassa näet tällaisen korkean kallion, mäen, jonka päältä on löydetty erilaisia jälkiä tämmöisestä linnoituksesta, jonka esihistorian ajan ihmiset ovat rakentaneet sinne siltä varalta, että
että tulee sota ja heidän täytyy puolustautua vihollista vastaan. Eli tämmöinen tarvitsi tietenkin jonkun johtajan, jonkun päällikön, jonkinlaisen suuremman alueen yhteistyötä. Mutta mitään yhtä Suomea, mitään yhtä Suomen valtakuntaa tai Suomen kuningasta ei ollut. Esihistoriallisena aikana tapahtuu suuria muutoksia siinä, miten ihmiset hankkivat ruokansa. Me olemme Suomessa joistakin kallioista, eli kiviseinämistä, löytäneet esihistorian ajan ihmisten maalauksia. He ovat maalanneet väreillä kallioon, ja kallioon on tullut hitaasti veden mukana semmoinen suojaava kerros, joten nämä piirrokset, niiden osat ovat säilyneet meidän päiviimme asti. Eli nämä piirrokset ovat tuhansia vuosia vanhoja. Ja näistä piirroksista me voimme ehkä päätellä, saada tietää jotakin esihistorian ajan ihmisten elämästä. Esimerkiksi tämä piirros tai maalaus, minkä eläimen näet tässä? Ja kun katsot sitä, niin näet siinä varmaan hirven. Hirvi oli suuri eläin, jota metsästettiin ravinnoksi. Se, että ihmiset maalasivat tämän hirven kallioon, kertoo siitä, että hirvi on ollut tärkeä eläin sen ajan ihmisille. Samasta kalliosta löytyy myös tämä kuva. Kun katsot sitä vähän aikaa, niin hahmotat siinä ihmisen, jolla on jousi. Ja tämä ihminen on naispuoleinen. Kuva on siis aika harvinainen. Se kertoo tai esittää naispuolista metsästäjää, joka metsästää, siis yrittää saada eläimiä kiinni ruuaksi ja muuksi hyödyksi. Suomesta on löydetty myös yksi maailman vanhimpia kalastusverkkoja. Eli kaloja pyydetään verkolla, johon kalat takertuvat ja ne voidaan nostaa sillä ylös. On löydetty hyvin vanhoja verkon osia, esihistoriallisen ajan ihmisen verkon osia. Ja kaikki nämä yhdessä kertovat siitä, että ensimmäiset ihmiset hankkivat ruokansa metsästämällä eläimiä ja kalastamalla kaloja. Myös keräilyä tehtiin, eli kerättiin metsästä marjoja, sieniä ja kaikkea muuta syötäväksi kelpaavaa. Eli ensimmäiset ihmiset monen tuhannen vuoden ajan hankkivat ruokansa metsästämällä, keräilemällä, kalastamalla. Mutta suuri muutos tapahtuu, kun maatalous ja maanviljely leviää Suomeen. Nämä esineet kertovat siitä. Sinä näet rautaisia teriä. Ne eivät ole veitsiä, vaan ne ovat
sirppejä, joilla katkaistaan viljan tähkä. Vilja kasvaa pellolla ja sirpillä otetaan tämmöinen nippu viljaa ja katkaistaan se silloin, kun se on kypsää. Viljasta tehdään puuroa, leipää. Ja näillä kivillä on sitten jauhettu vilja jauhoksi, jotta se on voitu sitten jalostaa ruuaksi, jotta siitä on voitu tehdä puuroa tai leipää. Eli maatalous tulee Suomeen. Ja tästä on vähän eri käsityksiä. Yksi käsitys on se, että Baltian alueelta tuli suuri joukko ihmisiä yhdellä kertaa Suomeen ja toivat etelä-eurooppalaisen maanviljelystaidon Suomeen. Ja sitten se on levinnyt hitaasti Suomessa etelästä itään ja pohjoiseen. Maanviljelys alkoi todenteolla eli voimakkaasti Etelä-Suomessa. Mutta on myös joitakin teorioita siitä, että jo paljon aikaisemmin maanviljelystä on osattu tehdä Suomessa, että se olisi tullut Itä-Euroopasta, siellä missä on, tai idästä, eli siellä missä on nykyinen Venäjä. Eli tästäkin huomaat, me emme tiedä tarkasti kaikkea esihistorian ajan ihmisten elämästä. Mutta se on helppo ymmärtää, että maanviljelys on tarkoittanut suurta muutosta ihmisten elämässä. Nimittäin ihminen, joka metsästää ja keräilee ruokansa, hänen täytyy liikkua suurella alueella, koska eläimet liikkuvat suurilla alueilla ja joiltakin paikoilta saa hyvin jotain tiettyä eläintä, joltakin rannalta saa hyvin kalaa ja joiltakin alueilta on hyvä kerätä marjoja, sieniä, joten ihmisten on täytynyt liikkua. Vuoden aikana asuttiin eri paikoissa, mutta kun alat viljelemään maata, niin sinullahan on silloin vain yksi paikka, jossa sinä asut. Sinä viljelet omaa peltoasi ja et voi lähteä siltä pellolta pois. Silloin naapuri voi viedä tai joku muu voi viedä sinun satosi tai ottaa sen alueen haltuun. Eli silloin elämä muuttui paikallaan pysyväksi. Siinä tapahtui suuri muutos ihmisten elämässä. Ei enää muutettu paikasta ja alueelta toiseen, vaan pysyttiin siinä oman pellon, oman tilan paikalla. Suomesta on löydetty ajalta ennen metalleja, silloin kun kivi oli paras ja terävin materiaali. Suomesta on löydetty esimerkiksi tällainen veitsi, tikari. Tämän materiaali on kivi, se on tehty kivestä. Mielenkiintoista on, että vaikka tämä veitsi on löytynyt Suomesta, niin se on valmistettu Etelä-Skandinaviassa. Ehkä Ruotsissa, ehkä Etelä-Ruotsissa, ehkä Tanskassa, jossa on tällaista kiveä paljon. No mitä tämä kertoo esihistoriallisen ajan ihmisten elämästä? No sehän kertoo sen, että kauppaa käytiin joskus hyvin pitkienkin matkojen ylitse. Mahdollisesti kauppiaat Etelä-Skandinaviasta toivat tämän kiviveitsen myytäväksi pohjoisempaan
pohjoisempaan Ruotsiin tai jopa Suomen alueelle, jossa se vaihdettiin ehkä eläinten turkiksiin tai nahkoihin, joita Suomessa oli helppo metsästää tai saada haltuunsa. Eli ihmiset kävivät kauppaa jo kivikaudella. Ja kaupan myötä vaihtuivat paitsi esineet, niin myös tieto, myös kulttuuri, ajatukset, tavat koristella, vaatteita ja näin poispäin. Eli kulttuurissa tapahtui myös muutoksia esihistoriallisena aikana. Ja yksi suuri muutos oli tietenkin kiven jälkeen metallien tulo, eli pronssi oli ensimmäinen tärkeä metalli. Pronssi on tinan ja kuparin sekoitus ja myöhemmin rauta. Pronssi oli harvinaista Suomessa. Sitä oli pakko ostaa kauppiailta muista maista, jotka saapuivat muista maista. Pronssi oli arvokasta ja sitä pystyi käyttämään vain ehkä varakkaammat ihmiset. Mutta rauta, joka oli parempi metalli, keksittiin myöhemmin myös, tai otettiin käyttöön myöhemmin myös Suomessa. Sitä oli helppo valmistaa Suomessa, koska Suomessa on paljon rautamalmia, josta rautaa voidaan valmistaa. Ja näiden 3 eri materiaalin perusteella me puhumme kivikaudesta, pronssikaudesta ja rautakaudesta. Kaikki nämä olivat esihistoriallisen ajanjaksoja, kausia, ja ne on nimetty sen perusteella, mikä oli paras materiaali. Vaikka tietenkin pronssikaudella käytettiin paljon kiveä edelleen, ei se mihinkään hävinnyt, mutta pronssi tuli mukaan valikoimaan. Tässä vihkosikuvassa näet asumuksen, talon, joka on saattanut näyttää samanlaiselta kuin esihistoriallisen ajan ihmisen asumus. Tässä on asunut ehkä muutama perhe, eli rakennukset ovat olleet tämmöisiä hirsiä eli paksuja puunrunkoja ja ehkä kaislaa, ehkä kaarnaa yhdisteleviä majoja. Tässä toinen esimerkki. Ensimmäiset metsästäjäkeräilijät varsinkin asuivat varmaan tämänkaltaisissa rakennuksissa. Mutta asumisessa tapahtuu myös muutos. Myöhemmin esihistoriallisena aikana siirrytään hirsitaloihin, jotka ovat näyttäneet esimerkiksi tältä. Ja on helppo ajatella, että kun tämmöinen talo on rakennettu, niin se on ehkä tarkoitettu silloin pysyväksi taloksi. Eli se on ehkä sitten ollut maanviljelystä harjoittavan perheen talo. Ikkunoita ei varsinaisesti ollut, oli ehkä pienet aukot, joista savu pääsi sisältä ulos ja tuli vähän valoa ulkoa sisälle. Tässä vihkosikuvassa on valokuva naisesta, jonka päällä on muinaissuomalainen
naisen juhlapuku, eli juhlavaatteet. Hän eli ehkä noin vuonna 1000-luvun alussa, ja tämän naisen hauta on löydetty, ja sen perusteella on voitu arvioida, miltä hänen vaatteensa ja korunsa ovat näyttäneet. Yksi mielenkiintoinen yksityiskohta hänen koruissaan on tämä. Hänellä on kaulassaan ollut kolikoita, rahoja, koruina, yhdistetty koruksi, kaulakoruksi. Ja kun katsot tätä kolikkoa, niin näet, mitä kieltä siinä lukee. Siinä lukee arabiaa. No miten on mahdollista, että 1000 vuotta sitten Suomessa asuneen naisen käytössä on ollut kolikkoja, joissa lukee arabiaa? Tulivatko arabit Suomeen noin kauan aikaa sitten? No eivät tietenkään. Tämä kertoo siitä, että kauppa ulottui tuohon aikaan jo hyvin pitkälle, hyvin kauas. Nimittäin vaikka suomalaiset tuskin matkustivat arabimaailmaan tuona aikana, niin kauppayhteydet Pohjois-Euroopasta arabimaailmaan olivat olemassa jo esihistoriallisen ajan lopulla. Suomen naapurit, ruotsalaiset, tanskalaiset, norjalaiset, eli niin sanotut viikingit, matkustivat laivoillaan hyvin pitkiä matkoja ympäri Eurooppaa ja aina Konstantinopoliin saakka, eli Konstantinopoli on nykyinen Istanbul. He menivät sinne laivoillaan täältä Venäjän suurten jokien kautta. Täällä on hyvin suuria jokia ja niitä pitkin oli mahdollista mennä laivoilla. Ja tämä reitti kulki läheltä Suomea, Suomen etelärannikon kautta. Joten kun viikingit matkustivat kauas Konstantinopoliin ja ehkä vieläkin kauemmaksi, ehkä arabimaihin, Abbasididynastian alueelle asti, niin he vaihtoivat siellä omia tavaroitaan muun muassa kolikoihin, hopeakolikoihin, joista tuli hyviä koruja, joita voit myydä virolaisille ja suomalaisille, kun palaat takaisin. Eli kauppayhteydet toivat jopa arabialaisia kolikoita Pohjois-Eurooppaan ja Suomeen esihistoriallisen ajan loppupuolella. Tässä on valokuva tämän naisen haudasta, joka on löydetty ja kaivettu esiin. Ja siitä näet, että siellä on koruja, siellä on veitsi, sieltä löytyy astioita, sieltä löytyy tekstiilejä. Ja näiden perusteella on voitu tehdä se puku uudestaan sellaisena kuin se ehkä hänen yllään joskus 1000 vuotta sitten oli. Haudat on tosi tärkeä lähde esihistorian tutkimuksessa. Hauta tarkoittaa paikkaa, johon kuollut ihminen on laitettu hänen kuolemansa jälkeen. Lähde tarkoittaa yksinkertaisesti asiaa, josta saamme tietoa menneisyydestä. Ja niin kuin muistat, esihistoriallisen ajan lähteet eivät ole tekstejä, vaan esineitä
ja ihmisten jättämiä jälkiä. Tässä kuvassa näet kivestä tehdyn haudan, jossa on punaista väriä. Jo varhain esihistoriallisella ajalla ihmiset laittoivat punaista väriä, punaista maaväriä ihmisten hautoihin. Eli tämä kertoo siitä, että näillä ihmisillä on ollut jonkinlainen kunnioitus vainajia, kuolleita ihmisiä kohtaan, todennäköisesti jonkinlaisia uskonnollisia käsityksiä siitä, että mitä vainajalle, mitä kuolleelle ihmiselle tapahtuu kuoleman jälkeen. Eräässä vaiheessa pitkänä ajanjaksona Suomen esihistoriassa kuolleet ihmiset poltettiin tulessa ja jäännökset siroteltiin tämmöisiin kiviröykkiöihin, kivikasoihin, tai se hauta saattoi sijaita tämmöisessä kivikasassa. Ja suurissa kivikasoissa saattoi olla monien ihmisten hautoja. Näitä kivikasoja löytyy nykyään Suomen maastosta, metsistä aika paljon. Aina ei välttämättä ohikulkija edes tiedä, että tässä on vanha esihistoriallisen ajan hautapaikka. Esihistoriallisen ajan ihmisen kulttuurissa tietyt eläimet olivat hyvin tärkeitä. Me muistamme sen hirven kuvan, jonka esihistoriallisen ajan maalari on maalannut kallioon. Minkä eläimen näet tässä esineessä? No siinähän on karhun pää. Karhu oli suuri voimakas eläin, jota kunnioitettiin, mutta metsästettiin myös ruuaksi ja sen turkin vuoksi. Mutta tämmöiset suuret eläimet saattoivat olla ihmisille tärkeää myös kulttuurisesti ja uskonnollisesti. Ajateltiin ehkä, että meidän sukumme esi-isä, eli meidän sukumme ensimmäinen isä joskus kauan sitten, oli kenties karhu, jolloin ajatellaan, että karhu on meidän sukumme, meidän heimomme tämmöinen tärkeä toteemieläin. Ja silloin se eläin kuvattiin esineissä, esimerkiksi tässä nuijan päässä. Tai saattoi olla, että se veistettiin vaikka veneeseen. Veneen keula tässä. Tämä on ollut veneen etuosassa oleva puu, jossa näet hirven pään. Ehkä se hirvi on ollut veneen omistajalle toteemieläin, jonkinlainen tärkeä eläinhahmo. Esihistoriallisen ajan ihmisillä oli useita jumalia. He uskoivat useaan eri jumalaan, ja tämä uskonto oli tyypiltään niin kutsuttu luonnon uskonto, eli luonnon voimille, ilmiöille, luonnossa oleville hienoille suurille kallioille tai puille annettiin uskonnollinen merkitys. Ehkä ajateltiin, että Jumala asui vaikka hienossa kalliossa tai aurinko tai ukkonen olivat Jumalan ilmentymismuotoja. Saatettiin ajatella, että järvellä oli oma pieni jumalansa, haltijansa, ja metsällä oma jumalansa, jonka kanssa piti olla hyvissä väleissä, jotta säilyi hyvä metsästysonni. Ja myöhemmin, kun maanviljelys yleistyy, niin
silloin myös uskontoon tulee muutoksia. Silloin tärkeäksi tulevat sen kodin ja pihapiirin, talojen haltijat ja jumalat ja ne uskonnolliset voimat, jotka vaikuttavat säähän ja siihen, että saa hyvän viljasadon pellosta. Eli se, miten ihmiset hankkivat ruokansa, vaikutti myös siihen, minkälainen uskonto heillä oli. Näetkö tässä kalliossa ihmisen kasvot? No, siinä voi ehkä ajatella näkevänsä kasvot. Tässä voisi olla silmä, nenä, suu. Oikeasti siinä tietenkään siihen ei ole kukaan tehnyt kasvoja, mutta se näyttää ihmisen kasvoilta. Joten muinainen suomalainen, no oli se sitten suomalainen, saamelainen, tämän alueen asukas, kun hän on kulkenut tästä läheltä, niin hänelle on tullut ehkä mieleen ajatus, että tässä on nyt Jumalan asuinpaikka. Ja me tiedämme, että tältä paikalta sinne on tehty maalauksia ja sieltä on löytynyt myös muita esineitä. Eli se on ollut jollain tavalla tärkeä paikka. Tämä kertoo siis ihmisten uskonnosta tuona aikana. Sitä kutsuttiin luonnon uskonnoksi tai muinaissuomalaiseksi, muinaissaamelaiseksi uskonnoksi. Kulttuuri levisi myös koristeluina. Eli ihmiset halusivat tehdä esineistä kauniita. Nämä palaset ovat osia saviastioista, kulhoista, joissa on säilytetty marjoja tai lihaa tai tehty maidosta jogurttia tai mitä ikinä. Ja sinä näet niiden pinnassa erilaisia kuvioita, joilla näitä esineitä on koristeltu. Ja nyt kun samanlaisia koristeluita löydetään eri puolilta Pohjois-Eurooppaa, niin me voimme tietää, että kulttuurit ovat liikkuneet ja kulttuurivaikutteet ovat siirtyneet jo esihistoriallisena aikana hyvin pitkiäkin matkoja. Tämä on koru, jossa on kolme eläimen tai linnun päätä ollut ja näiden päiden alla ihmiskasvoja. Tämäkin esine on peräisin kaukaa alueelta, kaukaa idästä, jossa nyt on Venäjä. Mutta kulttuurissa ja uskonnossa tapahtuu suuri muutos aivan esihistoriallisen ajan lopulla. Muutos on hidas, ei tapahdu nopeasti, mutta kun tutkimme noin vuoden 1000 ajan ihmisten hautoja, saatamme huomata sellaisen muutoksen, että ihmiset eivät enää polttaneet vainajiaan. Eli ihmisen ruumista ei poltettu enää, vaan se haudattiin sellaisenaan ja usein itä-länsi suuntaisesti. Mistä tämä kertoo? No, lisätietoa saa, kun tietää, että näistä haudoista löydettiin usein myös ristin muotoisia esineitä. Tämähän kertoo nyt siitä, että nämä ihmiset ovat joko olleet kristittyjä tai he ovat ainakin pitäneet ristiä jollain tavalla uskonnollisesti tärkeänä esineenä. Joka tapauksessa kristinusko, eli uusi uskonto, alkaa tulla Suomeen joskus esihistoriallisen ajan lopulla, noin vuoden 1000 tienoilla. Osa ihmisistä vaihtaa uskontonsa
kristinuskoon. Ehkä yhdistää vanhaa uskontoa ja uutta, mutta selvästi uusia ajatuksia tulee Suomeen tuona aikana. Ensiksi kauppiaiden välityksellä, eli kauppiaat, jotka tulivat vaikka Ruotsista, saattoivat tuoda näitä ristejä ja saattoivat tuoda uuden uskonnon ajatuksia Suomeen. Itä-Suomeen niitä tuli idästä, sieltä missä nyt on Venäjä. Eli kristinuskoa on tullut Suomen alueelle yli 1000 vuotta sitten idästä ja lännestä.